Ja terveyskatsojat, ja tänään käytiin vähän kaupassa ostamassa meille viikonloppuna meillä 1 donitsi. Sitten meillä on täällä croissantteja. 2 kappaletta, nom. Sitten meillä on karkkipussi. Minun oma karkkipussi. Ja tässä sitten pizzakameri karkkipussi. Ja se on namnami. Sitten meillä on täällä kummallekin omat Twitch Extrat. Ja viimeisenä, enpä vähäisimpänä. Oota pieni hetki. On Primeit. Täällä näin. Onko jääkaappi päällä? Aha. No, me laitetaan tää jääkaappi päälle. No, missä vittu? Älä sitten revi mitään. Ja vittu. Tuolta. Joo. Eli siis tässä näin ja arvakkaa mitä katsoo. Mä laitan vielä yhden klipin. Tässä olen minä. Matti the Gamer. Ja tätä mä oon harkinnut aika pitkään, että näytäkö naamani vielä, mutta nyt mä päätin näyttää. Älä näytä. Niin tässä näin.